Eli konstaapeli 50 yö alkanut. Jarkko Räisänen, vanhempi konstaapeli ja 8 vuotta poliisi. Nyt mennään kotihälytykselle. Siellä on humahäiriöksi ja pyytänyt poistamaan. On aika tyypillisiä perjantai- ja lauantai-illan tehtäviä. Ja... Iltasia. Pitäis saa kotiin. Niin. No, sinä kun Seskelle housu, niin me ei tota... No, ei minä mitään kun Seskelle. Kotiin, sinun pitää päässä vaan. No, sitä myöllä se tarkoittaa sitä. Onko sinä puse... Onko sinä... Nouseeko? No. Ei ollut pitkä matka. Onko ikäinen lyhyttä matkaa ollut, onko? Näin lyhyttä matkaa. On se joskus ollut lyhyempikin matka. Kuin, joo. Aika kova juoksija vai? Siinä olit silloin vielä, joo. Mä sain tämmöisen 1-6 jossa. Joo. Tule vaan tänne. Tule vaan tänne. Ilmoittaa. Joku mieshenkilö seiluu. Pihalla on sykkädessään. Kertoi vain, että luu pihalla ja vittuilee ihmisille. No niin, matkalla. Ja kuulikohan tuo 136 tätä? Nämä ilmat, jotka tuossa puhelimessa oli, niin ne on molemmat meidän tuttuja kyllä semmosia. Tekevät niitä sun näitä, saattavat tehdä kyllä vikaa ilmoituksen kilaa, mutta että niin, jostakin osoitetta, niin painaa. Lähdetään karkumme tuolta aleta ottamaan kivääriluotia. Aukaisepa pikkusen, jos tuo Erkki soittaa. Minä käyn uimahallin takaa. Edustan tuo läpi ja Oulun ympäristö, sieltä pohjan kautta silloin, kun tämä hälytys tuli. Joo. Tämä laukeaa tähän tämä tilan, tuota, jäten toivottavasti semmoista, koska ei ole yhtään, se on se ase. Me ollaan nyt Tornion tullissa, tullirakennuksen pihamaalla ja tuota, tässähän sitä on niin poliisi kuin tullikin suorittaa valvontaa. Ja meillä on pikeuvat ajaa pakenevaa. Schengen sopimus on molemmissa valtioissa ja me on siitä sovittu keskenämme, miten se on hyvin tarkat. Elikkä poliisia yksi tärkeä on esillä ja jos ei tämä kolmiyhteinen toimi, niin tuota, silloin ei ole toimi oikein meillä mikään. Että... Okei, näyttää katsoa, että onko siinä aihetta. Sähkövika, jonka palokunta hoitaa, ei siinä sen suurempaa hälytystä. Joo. Että aiheeton. Joo. No kyllähän se tietenkin, kun tässä valtakunnan rajalla ollaan, niin aika paljon tulee vastaan ruotsin kieli. Joutuu puhumaan päivittäin melkein. No 22 vuotta asunut Ruotsin puolella ensin, että, jonka jälkeen sitten muuttanut Suomeen. Että. Se jollakin lailla. Herätä jostain. Herää pitämään hauskaa, hei. Kiitoksia sulle kuitenkin. Joo, mutta hauskaampi on loppunut. Kato, kello on 4:30 jo. Eikä? Joo. No perkele. Joo, se on mennyt ohi hauskaampi tuo. Taikka ei se ihan vielä ole kuin 4 maissa, mutta että, niin kuitenkin. No. Kun tänne ei voi nukkumaan jäädä, kato tuonne kioskelle. Joo, meidän täytyy lähteä pois täältä. Nouse kyyti. Jos mä ois ollut väärää, niin... Eikä nyt minusta sinne. No sinne viiän. Me maksan kaikki. No ei meillä mitään tarvitse maksaa. Tämähän on tämmönen... Veikä me sinne. Joo, olet kyllä.